Tutustutaan seuraavaksi Tampereen kaupungin tarjoaman karttamateriaalin hyödyntämiseen. Minulla on tässä web-selain, kirjoitan osoiteriville kartat.tampere.fi. Tässä meillä näkyy Tampereen kartta- ja paikkatietopalvelun web-sivu. Siirryn klikkaamalla linkkiä avoin data. Ja tästä avoimien paikkatietoaineistojen tiedostopalvelu linkistä eteenpäin. Ja aukeaa tämmöinen käyttöliittymä. Tässä on kartta, jota voit zoomata. Raahaamalla hiirellä voi keskittää ja pyörittämällä rullaa voit zoomata. Myös täältä löytyy plus ja miinus zoomausta varten. Ja sitten haluttu kohta, kun on löytynyt, niin täältä löytyy hae tuotteita, löytyy asemakaavaa, kantakarttaa ja kiinteistön rajoja ja korkomalleja ja kaiken näköistä. Osa näistä on saatavissa DVG-muodossa, kuten vaikka nyt sitten tämä kantakartta. Ja painan tästä vihreästä plus-painikkeesta, jolloin näiden kantakarttojen lehtijako näkyy tämmöisenä ruudukkona tässä kuvaruudulla. Ja klikkaan jonkun tämmöisen kantakarttaruudun. Voisin klikata useita. Ja tänne oikeaan reunaan sitten ilmaantuu, että minkälaista karttaa ollaan klikattu. Tiedostomuotoina tässä sitten voi olla useampia, niin kannattaa katsoa, löytyykö tästä DVG, ja jos löytyy, niin valita se. Eli nyt mä oon valinnut tiedostomuodoksi DVG ja tämän kartan, ja sitten teen tämmöisen niin sanotun kartta- tai lataustilauksen, ja varmistan, että tässä vielä... Nyt mulla on kyllä tiedostomuoto tässä väärin, eli kannattaa ehkä vielä poistaa. Ja katsotaan nyt vielä. DVG piti olla. T-lataustilaus. Joo, nyt on DVG tässä. Eli tiedostomuoto kannattaa vielä tässä kohtaa tarkistaa, koska sieltä voi tosiaan olla monen tyyppistä tiedostoa sitten ladattavissa. Ja jos tämä on kunnossa, niin jatka. Tähän voisi laittaa tietonsa, mutta minimissään ruksi tuohon ja sähköpostiosoite. Ja nämä on niin kuin pakolliset tiedot ja nämä on vapaaehtoisia. Ja sitten vaan painetaan jatka painikkeesta ja vielä lähetä lataustilaus. Ja sähköpostiin sitten ilmestyy semmoinen latauslinkki, millä tuo lataus voidaan tehdä loppuun. Tässä on nyt sitten sähköposti, jonka aika pian tuon latauksen jälkeen vastaanotin. Ja tästä linkistä päästään lataamaan sitten tiedosto zip-muotoisena. Ja mulla on nyt semmoinen asetus, että mä voin itse valita, mihin kansioon se menee. Jos semmoista asetusta ei ole, niin se menee download-folderiin, eli sinne latauskansioon, mihin Windows yleensäkin kaiken lataa. Ja tää on tämmöinen zippi-tiedosto, mikä sinne sitten pitäisi mennä. Nyt mä oon tällä Windowsin resurssityökalulla tai tällä tiedostotyökalulla mennyt sitten katsomaan, niin tuossa se zippi-tiedosto on. Tuplaklikkaan sen sisälle, niin siellä on tämä DVG-tiedosto. Ja mä voin tästä vaikka hiiren kakkosella ottaa, että kopioi ja liitä, niin mä saan sen täältä zip-tiedostosta pois, jolloin se ei ole enää sitten tämmöinen pakattu. Voi olla, että se olisi tuosta pakkaatun tiedoston sisältäkin auennut, mutta mulla on tapana nämä purkaa niin sanotusti nämä tiedostot näiden zippien sisältä, niin sitten ei ainakaan pitäisi tulla mitään
ylimääräistä ongelmaa. Tämä on sitten aukastavissa AutoCADissa. Eli Open Files. Sitten mennään siihen kyseiseen kansioon ja tuosta valitaan se tiedosto ja Open. Tässä tuli huomautus, että tätä kuvaa ei ollut luotu Autodesk-opiskelijaversiolla. Siitä huolimatta aukastaan Open. Sitten vielä tuli huomautus, että tämä on jonkun muun kuin Autodeskin kehittämässä ohjelmassa tuotettua aineistoa. No, siitä huolimatta jatketaan avaamalla tätä. Ja tässäpä meillä sitten näkyy kartta-aineisto, joka me sieltä saatiin. Tämä on metriyksikköistä ja tämä on karttakoordinaatistossa. Ja tässä on sitten useilla eri leijereillä näitä asioita. Eli Home-valikosta vaikka täältä voidaan katsoa, niin täällä on huomattava määrä näitä leijereitä, missä sitten eri asiat sijaitsee. Näissä kaikissa on sama karttakoordinaatisto, eli jos haluaisin vaikka tonttijako kartan sitten laittaa tähän vielä päällekkäin, niin se olisi mahdollista laittaen orikot samaan kohtaan. Mä voisin viitepiirustuksena tuoda tonttijat vaikka tähän sitten näkyviin nekin. Tehdäänkin seuraavassa videossa sitten semmoinen esimerkki, että mä haluan vielä tonttijaot tähän näkyviin.